the Lord has spoken with me, beloved people. Herra on puhunut kanssani, rakkaat ihmiset. I want to share some conversations that the Lord has had with me. Some three conversations. Haluan jakaa kolme keskustelua, jotka Herralla oli kanssani. And I want to begin with the first conversation where the Lord Jehovah he showed me. Ja haluan aloittaa ensimmäisestä keskustelusta, jossa Herra Jehova hän näytti minulle. The fig tree that represents Israel. Tiikunapuun, joka kuvastaa Israelia. Again, I want to begin with a conversation. Uudestaan haluan alkaa keskustelulla. Where the Lord showed me a fig tree. And we all know the fig tree represents Israel. Jossa Herra näytti minulle viikunapuun, ja me kaikki tiedämme, että viikunapuu kuvastaa Israelia. And this fig tree was very green. Ja tämä viikunapuu oli todella vihreä. Very powerful, very beautiful tree. Hyvin voimallinen, hyvin kaunis puu. Very mighty tree. Hyvin väkevä puu. And the tree was overloaded with fruit. Ja se puu oli täynnä hedelmiä. The tree, the fig tree, overloaded with fig fruit. Se puu, se viikunapuu, oli täynnä viikunahedelmiä. A lot of fruit, an entire crop. Paljon hedelmiä, kokonainen sato. And then the Lord has stretched my hand. Ja sitten Herra venytti kättäni. He stretched my right hand, he touched my right hand. Hän venytti oikeata kättäni, hän kosketti oikean käteeni. Pushed it towards the hand became longer. Ja työnsi sitä ja kädestäni tuli pidempi. And he shook the tree and an entire crop, it was so powerful to see. Ja hän ravisteli sitä puuta ja se koko sato, se oli niin voimallista nähdä. The fruit, big fig. Ne hedelmät, suuret viikunat. Falling from the tree, there was a big harvest that had taken place there. Putosivat alas puusta, oli suuri sadonkorjuu, joka tapahtui siinä. So the Lord has shown me the fig tree. Joten Herra on näyttänyt minulle viikunapuun. And we all know that the fig tree does represent Israel. Ja me kaikki tiedämme, että viikunapuu kuvastaa Israelia. And he showed me how fruitful the fig tree is going to be. Ja hän näytti minulle, kuinka hedelmällinen se viikunapuu tulee olemaan. The fig tree in this mighty dream was very fruitful. Se viikunapuu tässä väkevässä unessa oli todella hedelmällinen. Full loaded with fruit all over everywhere. Täpö täynnä hedelmiä joka puolella. Everywhere. It was between the leaves and the fruit, the leaves and the figs, the leaves and the figs. Joka paikassa. Lehtiä ja hedelmiä, lehtiä ja viikunoita, lehtiä ja viikunoita. And very green leaves, very healthy tree. Ja hyvin vihreitä lehtiä, hyvin terve puu. And then he stretched my right hand. Ja hän venytti minun oikeata kättäni. He touched my right hand and I shook the tree. Hän kosketti oikeaa kättäni ja sitten ravistelin sitä puuta. And the tree poured down an entire crop. There was a big bumper harvest of figs. Ja se puu pudotti kokonaisen sadon. Oli suuri sadon korjuu viikunoita. And that can only tell you that very soon Israel will take her place. Ja tämä voi ainoastaan kertoa teille sen, että hyvin pian Israel tulee ottamaan paikkansa. She will take her place within the end time timeline of God, the prophetic timeline, the clock of God. Se tulee ottamaan paikkansa lopun ajassa, Jumalan profetaalisessa aikajanassa, Jumalan kellossa. And very soon Israel will be productive, they will receive the Lord. Ja hyvin pian Israel tulee olemaan tuottoisa, he tulevat vastaanottamaan Herran. And that we all know happens only when the church has been taken away in the rapture. Ja me kaikki tiedämme, että tämä tapahtuu silloin, kun seurakunta on otettu pois ylöstempauksessa. So very clearly you can now see what the Lord is saying. Joten pystytte näkemään nyt hyvin selvästi, mitä Herra sanoo. He's speaking in terms of the disposition of the ministry. Hän puhuu siitä palvelustyön luonteen laadusta, that he has for Israel and the love for Israel, joka hänellä on Israelia kohtaan, rakkaudesta Israeliin. And then he's also now talking about the productivity of Israel, their faith. Ja hän myöskin nyt puhuu Israelin tuottavuudesta, heidän uskostaan. They're going to believe in the Messiah eventually. He tulevat vihdoin uskomaan Messiaaseen. When he comes to save them from the deception that is on the way right ahead of us here. Kun hän tulee pelastamaan heidät siitä eksityksestä, joka on edessämme täällä. But he's essentially also talking about.
mutta hän puhuu myös pohjimmiltaan. The taking of the church, that the church will have been taken away. So he's talking time. Seurakunnan ylösotosta, kun seurakunta on otettu pois, joten hän puhuu ajasta. He's talking prophetic timeline. The church will have been taken away. Hän puhuu profetaalisesta aikajanasta, kun seurakunta on otettu pois. So that is the first conversation. Joten tämä on se ensimmäinen keskustelu, that I wanted to share with you. Jonka halusin jakaa kanssanne. And then in that conversation, ja sitten tässä keskustelussa, the Lord said, look, Herra sanoi, katso, he took me now, he showed me a green garden. Hän otti minut ja näytti minulle vihreän, viheriöivän puutarhan. Green garden, where the fig tree was. Vihreän puutarhan, jossa viikunapuu sijaitsi. And he said, by voice, he said, ja hän sanoi, äänellään hän sanoi, look how awesome this garden is. Katso, kuinka valtava tämä puutarha on. Beautiful garden, tremendous garden. Niin kaunis puutarha, upea puutarha. And there's so much conversation concealed in there that I'm not bringing to you. Ja on niin paljon salattuja, peitettyjä asioita tässä, joita en tuo teille. But for now, the Lord has spoken about Israel, how Israel bears spiritual fruit. Mutta nyt Herra puhuu Israelista, kuinka Israel tulee kantamaan hengellistä hedelmää. Spiritual fruit unto the Lord. Hengellistä hedelmää Herralle. They will believe in Christ the Messiah. He tulevat uskomaan Kristukseen Messiaaseen. But there will be circumstances that will cause them to do so. Mutta tulee olemaan tilannetekijöitä, jotka laittavat heidät tekemään näin. And all this relates to he that speaks with you here and the ministry he does. That's why I'm not discussing that part. Ja kaikki tämä liittyy häneen, joka puhuu kanssanne tässä, ja siihen palvelustyöhön, jota hän tekee. Tästä syystä en puhu siitä osasta. The ministry he does after the church is taken away. Se palvelustyö, mitä hän tekee sen jälkeen, kun seurakunta on otettu pois. Hän puhuu näiden kahden mahtavan profeetan palvelustyöstä. And how after the church is taken away, and then you run into that situation. Ja kuinka sen jälkeen, kun seurakunta on otettu pois, päädyt tähän tilanteeseen, where Israel is going to be compelled to believe the Messiah. Jossa Israel on pakotettu uskomaan Messiaaseen. And to reject the deception that is right in the horizon here. Ja hylkäämään sen eksytyksen, joka näkyy horisontissa täällä. Well, another conversation. Toisessa keskustelussa. About 3 hours ago. Noin 3 tuntia sitten. The Lord put me on a bicycle that was moving too fast, almost like more than a vehicle, like an aircraft. Herra laittoi minut polkupyörän selkään, joka liikkui liian nopeasti, nopeammin kuin auto, enemmänkin kuin lentokone. And I was riding that bicycle. He did not know any hill or any slope. Ja ajoin tällä pyörällä rinteitä ja kukkuloita. And I was going all the way up the slope, up the hill as I was sloping down. Ja menin rinnettä aina ylös saakka, ylös kukkulalle, ja sitten laskeuduin alas. Very fast. Hyvin nopeasti. And everywhere I was announcing, repent, repent. Ja joka paikassa julistin, tehkää parannus, tehkää parannus. Turn away from sin, repent. Kääntykää pois synnistä, tehkää parannus. Turn away from sin. Kääntykää pois synnistä. Turn away from deception, reject lies. Kääntykää pois eksytyksestä, hylätkää valheet. Reject the gospel prosperity that has lied to this world. Hylätkää se menestysteologia, joka on valehdellut tälle maailmalle. Reject falsehood, reject false apostles. Hylätkää eksytys, hylätkää valheapostolit. Reject the false prophets. Hylätkää väärät profeetat. Repent, return to holiness. Tehkää parannus, palatkaa pyhyyteen. Receive Jesus. Vastaanottakaa Jeesus. And I'm going through communities and nations. Ja menin läpi yhteisöjen ja kansakuntien. In a very high speed on a road. Hyvin nopeaan tahtiin siellä tiellä. And as I was going, then you see the road ahead of me clearing. Ja kun menit, niin näit sen tien edessäni selkeytyvän. And announcing that people should repent and prepare the way. Ja julistin, että ihmisten tulisi tehdä parannus ja valmistaa tie. And reject the false prophets, reject the false apostles. Ja hylätä väärät profeetat ja hylätä valheapostolit. Reject the gospel of prosperity, reject deception, reject lies. Hylätä menestysteologia, hylätä eksytys, hylätä valheet. Reject immorality, reject sexual sin. Hylätä moraalittomuus, hylätä seksuaalinen synti. Reject abortion, reject the love of money in the church. Hylätä aborttien teko, hylätä rahan rakkaus seurakunnassa. That has become a monument. Josta on tullut monumentti, muistomerkki.
that has blocked the love for Christ. Joka estää rakkauden Kristukseen. You so much going all over. Niin paljon oli meneillään joka puolella. Until I reached even the Islamic school. Kunnes saavutin jopa islamilaisen koulun. Then they were all coming, everybody across all the communities. Ja kaikki tulivat jokainen läpi kaikkien yhteisöjen. And all the nations I was passing through. Kaikista kansakunnista, joiden halki matkustin. Everybody was nodding and they were saying, yes, it is true. Kaikki nyökyttelivät ja sanoivat, kyllä se on totta. It is true, we agree, we accept. Kyllä se on totta, me olemme samaa mieltä, me hyväksymme tämän. Everybody was accepting the message, including Islamic communities. Kaikki hyväksyvät sen sanoman, sisältäen islamilaiset yhteisöt. I can see the school, they are dressed, you know, they are the Islamic schools, also Islamic communities. Kuten pystyn näkemään sen koulun ja miten he ovat pukeutuneet, myös ne islamilaiset koulut, islamilaiset yhteisöt. They said, yes, it is true. We want to repent and receive Jesus. He sanoivat, kyllä se on totta, me haluamme tehdä parannuksen ja vastaanottaa Jeesuksen. It was such an awesome thing across the earth. Se oli todella upea asia läpi maailman. And I reached the ends of the earth. Ja saavutin maailman ääret. And when I reached the end of the earth, then I came back. Ja kun saavutin maailman ääret, niin sitten palasin takaisin. Same way and took a left turn and went all the way now again towards the ends of the earth. Samaa tietä ja käännyin vasemmalle ja menin koko matkan maailman ääriin saakka. On the same trail, repent. Samalla tiellä, tehkää parannus. Reject sin. Hylätkää synti. Reject wickedness. Hylätkää jumalattomuus. Reject evil. Hylätkää pahuus. Receive Christ Jesus. Vastaanottakaa Kristus Jeesus. Reject homosexuality. Hylätkää homoseksualismi. Reject false prophets. Hylätkää väärät profeetat. Reject the false people preaching in the church. Hylätkää ne väärät valheihmiset, jotka saarnaavat seurakunnissa. The false evangelists. Ne väärät valheevankelistat. Turn away from abortion. Kääntykää pois aborttien teoista. Turn away from immorality. Kääntykää pois moraalittomuudesta. Turn away from sexual love. Kääntykää pois seksuaalisesta himosta. Turn away from deception. Kääntykää pois eksityksestä ja petoksesta. Receive Christ. Go back to holiness. Vastaanottakaa Kristus, palatkaa takaisin pyhyyteen. The gospel of the cross, the gospel of the blood. Ristin evankeliumiin ja veren evankeliumiin. Gospel of the cross and the blood. Ristin ja veren evankeliumiin. And I went all the way again up to the end of the earth. Ja menin aina maailman loppuun saakka. And then I woke up. Ja sitten heräsin. And then I was sweating and I was very tired. Ja sitten hikoilin ja olin hyvin väsynyt. Then I realized that the Lord has actually spoken to the nation of the earth. Ja silloin ymmärsin, että Herra oli itse asiassa puhunut maailman kansakunnille. And I know many nations are currently tuned in right now. Ja tiedän, että monet kansakunnat ovat kuulolla juuri nyt. Many hundreds of cities are tuned in now. Monet sadat kaupungit ovat kuulolla nyt. But that is essentially what the Lord has just said. Tämä on pohjimmiltaan se, mitä Herra on juuri sanonut. That conversation I've just relayed to you right now, that is exactly what the Lord is saying now to the nations, to all the nations of the earth. Tämä keskustelu on liittynyt teihin. Juuri nyt tämä on täsmälleen se, mitä Herra sanoo nyt kansakunnille, kaikille kansakunnille maailmassa. The Lord is asking for repentance. Herra pyytää parannuksen tekoa. And the turning away from sin. Ja synnistä pois kääntymistä. And that everybody receive Christ. Ja että jokainen vastaanottaa Kristuksen. But every nation, every community. Mutta jokainen kansakunta, jokainen yhteisö. Every city I reached, everybody came out. Jokainen kaupunki, jonka saavutin, jokainen tuli ulos. And they agreed. They said, yes, it is true. Ja he olivat samaa mieltä. He sanoivat, kyllä se on totta. We need to reject the false apostles and prophets. Meidän täytyy hylätä ne väärät profeetat ja valheapostolit. We need to reject the false gospel of immorality. Meidän täytyy hylätä se väärä evankeliumi ja moraalittomuus. The false gospel of prosperity. Se valhe evankeliumi menestysteologia. We need to reject sin. Meidän täytyy hylätä synti. People are coming out, even the Muslims came out, the other religion. Ja ihmiset tulivat ulos, jopa muslimit tulivat ulos, toiset uskonnot. Meaning the Lord is giving a chance to every single
person. Tarkoittaen, että Herra antaa mahdollisuuden joka ikiselle henkilölle, he created on the earth. Jonka hän loi maailmaan. No matter the religion you worshipped before, but now you can repent and receive Jesus. Huolimatta siitä, missä uskonnossa oikein palvot, mutta nyt voit tehdä parannuksen ja vastaanottaa Jeesuksen. And enter heaven. Ja mennä sisälle taivaaseen. And that can only mean that the Lord is longing that all people. Ja tämä voi ainoastaan tarkoittaa sitä, että Herra kaipaa, että kaikki ihmiset, jopa ihmisille toisista uskonnoista annetaan nyt mahdollisuus tehdä parannus, vastaanottaa Jeesus Kristus ja mennä sisälle taivaaseen. Nobody ever wants to go to hell. Kukaan ei koskaan halua mennä helvettiin. Tremendous, tremendous, tremendous. Valtavaa, valtavaa, valtavaa. And then after that, ja sitten tämän jälkeen, the third conversation, se kolmas keskustelu, well, the third conversation, se kolmas keskustelu, is, the Lord shows me a country, it's an African country, I mean, siinä Herra näytti minulle maan, se on afrikkalainen maa. I don't know if it's African, but I see black people in that country. En tiedä, onko se afrikkalainen maa, mutta näin mustia ihmisiä siinä maassa. And then they subjugate the two prophets that are talking to you now. He torjuvat nämä kaksi profeettaa, jotka puhuvat kanssanne nyt. They attempt to blackmail the two prophets that are talking to you now. Heidät on saatettu kiusaukseen musta maalata niitä kahta profeettaa, jotka puhuvat kanssanne nyt. The pastors, the preachers in that country. Ne pastorit ja saarnaajat tuossa maassa. But what happened is history. Mutta se, mitä tapahtuu, on historiallista. The judgment that strikes them from heaven when these two prophets now lift up their prophetic fingers and point heaven. Se tuomio, joka iskee heihin taivaasta, kun nämä kaksi profeettaa nyt nostavat heidän profetaaliset sormensa ja osoittavat taivaaseen. The judgment that strikes them, I have never seen such a judgment upon the face of the earth. Se tuomio, joka iskee heihin, en ole koskaan nähnyt sen veroista tuomiota koko maailmassa. And that judgment comes in two waves, unbelievable. Ja tämä tuomio tulee kahtena aaltona, se on uskomatonta. I see people packing their bags, running. It's just unbelievable. It's indescribable. Näen ihmisten pakkaavan laukkujaan ja juoksevan, se on uskomatonta. Se on sanoin kuvaamatonta. For attempting to blackmail these two tremendous servants of the Lord. He ovat houkutettu musta maalaamaan näitä kahta mahtavaa Herran palvelijaa, clothed in human form, talking to you. Jotka ovat ottaneet ihmisen muodon ja puhuvat teille. But the wrath that strikes them from the throne of God is historic. Mutta se viha, joka iskee heihin Jumalan valtaistuimelta, on historiallinen. That the nations that hear about it, jotta ne kansakunnat, jotka kuulevat siitä, tremble and almost run away. Ja vapisevat pelosta. The nations that hear about the judgment that strikes the nation that attempts to blackmail the Lord. Ne kansakunnat, jotka kuulevat siitä tuomiosta, joka iskee tuohon kansakuntaan, jotka mustamaalaavat Herraa. And the Lord laid it very clear that they did not blackmail these two. Ja Herra teki hyvin selväksi, että he eivät mustamaalanneet näitä kahta. They blackmailed God the Father himself. He musta maalasivat itse Isä Jumalaa by attempting to take these two. Yrittämällä tehdä se näille kahdelle. So these are the conversations that these are beloved people. Joten nämä ovat tämän hetken keskusteluja, rakkaat ihmiset. And you can see that the Lord is announcing repentance. Ja voitte nähdä, että Herra julistaa parannuksen tekoa. And he's asking the nations to repent. Ja hän pyytää kansakuntia tekemään parannuksen. And all people now to receive Jesus and be holy and be righteous. Ja kaikkien ihmisten nyt vastaanottaa Jeesus ja olla pyhiä ja vanhurskaita. It does not matter what you worshipped before. Ei ole merkitystä sillä, mitä palvoit aikaisemmin. But now the window, the door is open here for all people to receive Christ Jesus. Mutta nyt ikkuna, nyt ovi on auki kaikille ihmisille vastaanottaa Jeesus Kristus. To be holy. Olla pyhät. Worship the Lord Jesus and worship Jehovah. Palvoa Herraa Jeesusta ja palvoa Jehova Jumalaa. And enter eternity in heaven, not in hell, not go to hell. Ja mennä sisälle ikuisuuteen taivaassa ja ei mennä helvettiin. But enter heaven. Mutta mennä taivaaseen. You see, he's laying out the stairs of heaven, the glorious stairs of eternity. Voitte nähdä, kuinka hän on laskenut alas ne taivaan portaat, ne loistelijan kirkkaat ikuisuuden portaat.
to all the nations right now. Kaikille kansakunnille juuri nyt. Giving each person an equal opportunity to enter heaven. Antaen jokaiselle ihmiselle samanvertaisen mahdollisuuden mennä sisälle taivaaseen. I have seen the Messiah coming, beloved people. Olen nähnyt Messiaan tulevan, rakkaat ihmiset. The Lord has posted me on the eastern wall and I'm looking at the eastern horizon. Herra on kirjoittanut minulle itämuurille ja katson itäiseen horisonttiin. I'm looking at particularly the eastern horizon and I've seen movement there. Katson erityisesti sinne itään päin ja olen nähnyt liikettä siellä. I've seen movement, I've seen the stairs have been lowered. Olen nähnyt liikettä, olen nähnyt, että portaat ovat lasketut. So let you prepare, beloved people. Joten valmistautukaa, rakkaat ihmiset. The King of Glory is coming for the church. Kirkkauden kuningas on tulossa seurakuntaa varten. The Messiah is coming. Messias on tulossa. Thank you, Todah Shalom. Kiitos, Todah Shalom.